kurjen silmää. Kurjen silmää. Katselmassa. Outo homma. Tämä on niin outoa. Mikrofonin hallinta. Vapauta mielesi. Vapauta kehosi. Vapauta sielusi. Pelkästään sielusi silmät ja mieliä. Vapauta koko elämäsi. Älä elä vankeudessa. Valoa tunnelin päässä. Maailman vaihdos tapahtuu sulkemalla silmät. Kurjen silmä on vapaa. Kurki tulee. Kuuluuko? Hieman rauhaa. Kurjen silmää. Kurjella on todellakin silmä. Valvova silmä. Valpas silmä. Silmä, joka näkee kaiken. Tule meidän mukaan. Oletko matkalla? Tervetuloa matkustamaan. Kurjen silmä on se ainoa ikissä. Jos kurki tulee, et pysty tekemään mitään. Maineikkaan hirvikirahvin puolesta toivotan lämpimästi tervetulleeksi kurjen silmän maailmaan. Ottakaa ilo irti. Tai ainakin johto pois seinästä. Näytämme todellisuus ilman lasia, ilman mitään sitä väliltä. Se on helppoa tutkia pelottavia asioita lasikaapin läpi. Aika loppuu. Aika tulee loppumaan tämän kasetin aikana. Nyt hippametsurit astu esiin! Me kaadetaan puut, missä väki äpset pesi, joka irrottaa juuret. Hirvikirahvinen syö, mun homma on johto tän työn. Golfkentetään, rakennetaan pizzeria myös. Kaikki tapahtuu yhdestä aika yös. Kurjen katse viiltää, hiphop versut meillä alla kiiltää. Sillä Casanova Kaalepine kiilotti ja jynsäs. Dopri kurjen liha etit, se on nyt täs. Tule peremmäs, vielä vähän lähemmäs. Katso kurkea, kikareilla pellon reunas. Veteraani rype reumas. Masterdat, biats, ras. Kurjen. Asu. Kurjen. Asu. Mennään sisälle kattoo televisioa. Jatkuvalla syötöllä katsomme kurjen videoa. Ja jos kulunut nauha katkeaa, sitä mallariteipillä jatketaan. Kurjen ansiosidonnainen yövaluutta ei lyönyt leville. Vihainen kokki oli lyönyt täytteet ja makkarat leiville. Hovimestari valitti kreiville, joka heitti lokahaudan kaivaa veiville. Ville, joka oli kyllästynyt kylpyamme kyllä joo. Kylmän ilman kyseenalaistamaan kylliin. Mikä se Kylli on? No, en mä tiedä kuka Kylli on. Kai se on joku hip-hop vaatemerkki tai joku tämmönen, sen tapainen se on. Eiks se oo semmonen? Kurjen. Asu. Kurjen. Asu.
kovat jävät, leikkileikolla päivät ja yöt. Mun duplot, katos kun joko niit syö. Se tois melkein kerran tukehtuu. Sori tytöt, mut mun on pakka pukeutua. Politiikka on mun ylistä seinällä pontikkaa. Nautin päällä määrän heiniä. Mäkin nautin ilolientä päällä heinien. Nussin kanoja kanssa babyien varastaja Ville heitti seinille. Kun piti antaa namu suuhun, mutta se kiipäski puuhun niinku oranki, rautakanki taikka Honda Manki. Hei mä heitän aina rohkeammin kuin kukaan muu. Sano yks kurjen silmän varajäsen. Kurjen. Asu. Kurjen. Asu. Kurjen. Asu. Kurjen. No niin, lapset. Aivori alkaa, muija pois sängystä, potki samalla leivän päälle Floraa, sotkin, sitten suoraan vessaan, pesemään jalkani, hei hirvi, heitä mullekin balkani. No totta kai, tää makkaran nimi on muuten lauantai. Ei se mitä pääasia, että makkaraa sain. Sen jälkeen alan hitaasti, mutta varmasti pukeutuu, vaikka muijat huuta sängystä, että tänne tuu. Pakko lähteä hoitaa mun hiphop bisneksi. Ehkä illalla myöhemmin me harrastetaan seksi ulos astu. Raikasta ilmaa, tänään vois muutama räppivideo filmaa. Siis mä lähden videokamera hommaamaan mukaan rahaa, koska tuskin sitä ilmaiseksi saan. Tänään täydetään, harrastahan kun ammutaan ja illalla jonnekin taksi tietenkin sammutaan. Sammuminen tarvii tietenkin viina, pakko hommaa tästä taitaa tulla viinaa. Matkalla alkoon, muhun tarttuu pari pissa lisaa. Niitähän mulla joka perjantai-ilta piisaa. Justo Joukko ja Hirvi, aamupala kokkaa. Hip-hop parit juo kahvina mokkaa. Kuuma kahvi rokkaa niinku kurjen nokka, kun sinne heitetään noppa. Tää homman nimi on hip-hoppaa, eikä kurjen silmä koskaan stoppaa. Kurjen asunto on tossu, hei joukot listaa. Hirveän kurkkuvalukossu ja teho se pitää murhaisista mustaa listaa. Ole possu ja kaikki mua dissaa, mutta silti masennut siikaa. Pallas juova pullon asennusohjeet. Jokke joustava on aivan helvetin rohkee. Isoja ajatuksia päästään niin lohkee. Tavoita pillaria ettei tarvi sotkee, vaikka on aika notkee. Pillaristi kulje metsässä selkeästi, kurjen selässä perkeleesti. Surkia meitsi on kulkija, joka on kohta määrä tavata. Kurkiposse ja pullot avata, ja kohta me löydetään itsemme Timbuktu räpin lavalta. Matkailu avartaa sitä sattu, joka meitä kavaltaa. Ha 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 ha. Justo Joukko ja Hirvi aamupala kokkaa. Hip-hoparit ja kahvina mokkaa. Kuuma kahvi rokkaa niinku kurjen nokkaa, kun sinne heitetään noppaa. Tän homma nimi on hip-hoppa, eikä kurjen silmä tuu koskaan stoppaa. Joo, aamulla herään hip-hop sängystäni. Hip-hop aamutossuissa käyn hip-hop vessassa. Mustaa virtsaa ja hip-hop pökäleen. Kohta alan hip-hop ruokaan kokkaileen. Vedän hip-hop housut jalkani ja hip-hop sukat housujen päälle jalkani. Avaan hip-hop jääkaapin, siellä on balkani. Hyvää hip-hop makkaraa. Hip-hop mauste hyllylle, kipen käyttäen avuna jakkaraa. Mä bustaan käteen hip-hop sinappia. Mä bustaan vielä käteen lisää makkaraa. Sit mä avaan hip-hop telkkarin, laitan päälle hip-hop verkkarin. Joo, ja sitten duppi instrussoi. Mä bustaan siihen vähän hip-hopia. Sitten TV:stä tulee hip-hop dokumentti. Siinä on Jay-Z ja Mel B. Sorry. Tästä dikkaa meitsi, mä alan taas bustaa. Mut sit mun hip-hop kännykkä soi. Siellä on mun homeboy, se sanoo et hohoi. Hei mä oon aika kauan alue sisällä. Sit mä tinkkaan, et nyt on aika hitata striitti. Pakko bustaa kuoni dope biitti. Outside on vitun kylmä. Ympärille hengaa hip-hop kärpäsi. Mä huidon niitä ja bustaa samalla freestyliin.
juusto, jouko ja hirvi, aamupala kokkaa, hiphopparit juo kahvina mokkaa, kuva kahvirokka niinku kurjen nokkaa, tän homman nimi on hiphoppa, eikä kurjen silmä koska soppaa. Mä en kestä tämmöstä oloa pitkään. Älä tyrkkämata, mä vedän sua patsku. Tilaan viina itselleni sun lasku. Tulet mulle ponni ilmestyy sun taskuun. Mä en välitä muista, keskityn mä omaan matskuun. Vuonna -7 luolamiehen mä toimin. Siperien viidokota putarurin hommia mä hoidin. Juttelin kanssin kanssa ja hakkasin sen broidin. Metsoja vetäsi turpaan kesken soidin menojen. Vihaisena ne jahtas mua takaa kasamelojen. Laivan juoksin ja otti siljan purjeen. Mulle ei tapahdu mitään, sillä mua suojeli silmä kurjeen. Sello kolme priimuksena kenneliin mä poltin. Koira hullu omistaja apetti mulle voltin. Sen jälkeen se rupes armo annelle kun näytin sille koltin. Taidon olla hullu jonkun sortin. Tänne tulin edustaa metsä funk-kerho. Eli kurjen silmä tuota suurta mut ei pervoo. Kun mun koko ryhmä on koko. Eli kurjen silmä tuota suurta mut ei pervoo. Kun mun koko ryhmä on kosa ei tarvita verhoo. Sillä me kaikki ollaan sivistyneitä, ollaan luettu tervoo. Iso THC edustaa, olen pahempi kuin sumusta vuorten korilla. Haistelen kukkia, Joita pölli torjuta, kori kapalla sisosta tämä kori. Ja matka jatkuu straight to the motherfucking Pori. Hirvi kiravi, esi elkemeisteri astuu. Ja kummipätki kurahousut läpi vääräksi nyt kastuu. Tänään märkä oma vastuu, kun metsit kokkaa juustohöyläkässä peruna lastuu. Hullut meihin ihastuu ja äkäset vaan vihastuu. Messiintuu, Hullut lehmät huutaa meille aina laitumella muu. Mulla on kuiva suu, mutta silti olen sekasin pahempi kuin Petri Nykorden. Olenhan sitä kurki aurakoira kennelin, varapressa ja lordi. Missä suotaakin meikku pankistin anonyymi porni. Tuho sun karta ja hävitään kaikki koordinaatit. Naamalle siis plättää meidät tomaatit. Ihan tosta vaan, mä alan postaamaan. Hirvikirahvi Nick raidaa niinku Sepaluksen Jorma. Joka flexibility ja iso THC taustalla kuskaa mun Jormaa Bosniaan. Mä räpän tätä häppää niinku häppätiti häppä. Mä kätän niinku kesääpärä. Räpään enkä mäkään yleensäkään tukehdu häkää. Sillä savusukelluskurssin mä läpäsin kunnialla. Kunnia kukko muni ja laulaa. Voiton laulua kun mä takapihalta etsin tikkataulua. Kun mun kaveri eli toi juustohöylä on niin helvetin köyhä ettei löydä tandemi pyöräänsä varaosia. Pakko hakee Hyvinkään Kappala kadulta.
Joo, tää on meidän kurkiauran tutkimusekskursio. Värsyjen makartan piirtäminen. Meidän duuni on sinne mennä junalla. Kaledonia kuningattaren luvalla. Punainen manto on valmiiksi rullalla meitä varten. Mulla on alta löyty kuolleet aarteen. Etsijät, en oo lintu silti mua luulaan T-reksi. Täten on dinosaurus vähän niinku T-reksi. Sain kirjeen rehtorilta ja lopussa luki T-reksi. Koiran keksi oli mun ravinto kun Porvossa olin. En pysynyt koossa kun syin liika proosaa. Tuijotettiin toosaa vaikken lentää osaa. Mut siinä oli mun säkestäni velipurkkini jo kerralla. Hei, pölöpölö. Ihan pimeästi lähtee. Kymmenen lähtee. Ai. Liivien kanssa mä teillä asustelin. Paikalliskaavasta torstaisin öhtin hastelin. Naapurille vittuilin ja sen silkkipuska kastelin. Kurjat mallisin ennen paikasta toisen kuskasin. Rahat pöydällä kaavin komppelissa puskasin. Olen hullu ja tyylini on tuskasin. Yeah! Consumption of alcohol, beverages impairs your ability to drive a car or operate machinery and may cause health problems. Joo, nyt mulla on paha krapula. Yhtä varmasti kuin kurki kamelin selässä satula. En kerro satua, enkä tilaa hiihtoliitolta Suomen latua. En voi siis katua, kun taasin ylös katua. Tulipas taas juotua kossua. Jouko esittää säästöpossua. Kun pakki menee krapulassa laina anomaan. Kun ei laina saa, sano kylmästi pano vaan. Kehu virkailijalle viime yön panoaan. Lähtee banaaneita tuhoamaan Panamaan. Terkut lähtee Vahteralle Kanadaan. Ei kannata investoida Lada Samaraan tai vaihtaa paastoa Ramadaan. Kun krapulaa kamalaa joutuu kokemaan. Alkaa pikkuhiljaa itselleenkin hokemaan, että miten paljon parempi vaihtoehto on viettää rauhallista kurjen elämää. Väkevät kupit. Väkevät kupit. Vedävät sotakorppaana. Väkevät kupit. Väkevät kupit. Vedävät sotakorppaana.
apua. Vähässä vittusti kiertää, joko alkoholimolekyyli maksaa hiertää. Kurki possetana taitaa vapaa-päivä viettää. Pääki, jos et pysty tätä haju sietää. Pakko päästä kaapanosta tomattimehu. Tätä aamu ei voi kyllä millään kehu. Koko yön makasin vodka pullo tyynynä. Venäläinen sotakorporaali oli mulle myynyt nää selän alta. Löytyi toinen vodka pullo, Irvi kirahvi. Sen sinne eilen illan sullokota keittiä. Ja mietin mitä tuli juotu. Yritä saada itseni jonkinlaisen ruotuun. Eilen illalla kun meitä loppu viinat. Pöllitiin armeijalta kaikki hiivat. Saatiin prosentteja veren hikeen kyyneleisiin. Mitähän? Jouko onks sä tää pitkä seini? Väkevät miehet, väkevät kupit. Väkevät miehet, väkevät kupit. Venäläinen sotakorporaali. Väkevät miehet, väkevät kupit. Väkevät miehet, väkevät kupit. Venäläinen sotakorporaali. Mun muijan nimi on Lauri Biagio, temporary un aftershave, temporary un edit spray, temporary un stick, Roma un aftershave. Mun muijan nimi on Lauri Biagio, temporary un aftershave, temporary un edit spray, temporary un stick, Roma un aftershave. Ralph Lauren tuli herran Romas aftershave, Polo Sport aftershave, Deo Stick aftershave, Yo aftershave. Ralph Lauren tuli Väkevät miehet, väkevät kupit. Ralph Lauren tuli herran Romas aftershave, Polo Sport aftershave, Deo Stick aftershave, Yo aftershave. Ralph Lauren tuli Väkevät miehet, väkevät kupit. Juomiin kuuluu aftershave ja meitsi tykkää Cannonball, silkkisampo hyvää. Ai perfyymikämmi. Aperitiivi. Horo ime mun lekaa. Liisat mun lähkeessä roikkuu pahoinvoin. Siis baariin hoipun. Olen alaikäinen, mutta kaljaa osan juoda. Örveltä essä teille hauskuutta tuoda. Lisää virtua ja naisia mulle. Missä Liisat, vai kelpaa sulle? Naiset on mukavia eläimiä. Käytä niitä joka päivä sanoisista näkymiin. Jos haluat niitä, mee Pissa Liisa puisto, ikuinen ihana muija. Ja sun muista se puisto on täynnä Pissa Liisoja. Ja lisäksi mun asentamia pissaminoja. Olen rohmies, joten otan naiset mukaan. Väletkaa ja mun biteihin hullatukaa. Peace your brother smoking me and I am Iso Tehose. Hirvi hittaa kakusta. Piluteli pitu. Älä yski silloin, että mä lähtän. Kurjen silmää. Hirvi hittaa kakusta. Piluteli pitu. Älä yski silloin, että mä lähtän. Kurjen silmää. Missä Liisat puistossa, puskassa, haara-asennossa, joku lippatukka osin alla, kilopakelia naamalla, 3 kaljan jälkeen sammuu, nuole joka jannu, toi meininki ottaa mua pannuun, siksi tartun kiinni maalikannuun, ja sotken jokaisen vitun juttipopikaaran, kummes luo mun paikalle, tunnistatte vaaran! Mut et kai sä oo urheilija Hint Haaran. Hirvi hittaa kakusta. Piluteli pitu. Älä yski silloin, että mä lähtän. Kurjen silmää. Hirvi hittaa kakusta. Piluteli pitu. Älä yski silloin, että mä lähtän. Kurjen silmää. Joo, Pissa Liisa poisto, urimivirran loisto, dope niinku pankkiroiston, kosto, osto, luotolla. Käy niinku hatunnosto räppärillä huonolla, kun hatussa on paskaa, Pissa Liisat jaksaa pakertaa, ne mun itse tuntuu nakertaa, kerran murhainen nahertaa, mutta pata laiskaa, haistaa raiskaajan, raiskaaman ja pissapuiston paiskaaman, kandidaatin vandaali vasemman, jalan sandaalin, sepalus sirottimen, sottaaman, kurkipelen kokkaaman biitin, käyttötapa on kätevä. Jos oot muodollisesti pätevä, hirvi kirahvi, täydellinen juntti. Levä puntti ja luonne väkevää. Kaiken näkevä,
liikkuu, mulla aina vasen selkä evä. Selkä evä. Hirvi hyppää kakusta. Piludeli pitu. Älä yski silmä, kun mä lähtän. Kurjen silmää. Hirvi hyppää kakusta. Piludeli pitu. Älä yski silmä, kun mä lähtän. Kurjen silmää. Hirvi hyppää kakusta. Piludeli pitu. Ai sä pitu satana. Jumalauta. Jumalauta. Silmä silmästä, silmitöntä raivoa. Mä poden ja toden totta. Mun silmä on kaunis niinku pussirotta. Paskalla ota potta tai iske silmäs pyttyyn. Joka tapauksessa sun suunnitelmat menee aina lyttyyn. Katos kun kurjella on silmä ja siinä asuu elohiiri. Hirvi kiravin näkökenttä on ku tuuliviiri. Pienenä multa hajos päästä virtapiiri. Silmä luomen rähmä eliksiiri. Kysy multa pankkiiri. Yks vitun konttorihiiri. Pallo pääpialla kun nappi silmä lumiukko. Fillarissa kumilukko. Lemmikkinä lumikko. Iso THC, fätti niinku unikko. Laajentaa seuraavana teidän tajuntaa. Kurja silmä teki tällaisen biitin. Mä siihen vähän lyrikoita liitin. Kurja silmä pitää paskan iPhonea. Eikä mäkään juo koskaan maitoa. Kurja silmä teki tällaisen biitin. Mä siihen vähän lyrikoita liitin. Kurja silmä pitää paskan iPhonea. Eikä mäkään juo koskaan maitoa. Tajunnan laajennus alkaa tällä tavalla. Aloitan jokaisen riimin samalla sanalla. Silti olen naisien suuressa osiossa. Tuijotat mua kun räppän allikossa. Kurjen silmät tervetaa lihaveitseet. Ja hakee naapurilta terävät peitset. Upotaan lihaan ja grillikynnössä valmis. Autotyyppi ja pyllystä sut sarmis. Kyykyssä naama asfaltista. Punainen, tykkät sä pastileista. Pastit ovat suuria vaikka alavalheissa. Ja valeissa ei saa ketään huijata. Ja iso THC pitää aina kamassa tullata. Kurki saapuu lavalle, alkaa naiset turrata. Ja niiden äijät haluu meidät murhaata. Jos on talvella kylmää, laita päälle vaatetta. Seuraavaksi joukko selventää kurjen aatetta. Kurja silmä teki tällaisen biitin. Mä siihen vähän lyrikoita liitin. Kurja silmä pitää paskan iPhonea. Eikä mäkään juo koskaan maitoa. Kurja silmä teki tällaisen biitin. Mä siihen vähän lyrikoita liitin. Kurja silmä pitää paskan iPhonea. Eikä mäkään juo koskaan maitoa. No niin, vittua. Hei, laittakaa kuusta, pistäkää viinaa suuhun. Tuntuu kivalta. Hieman vähän älyinen joskus, mutta ei sentään tyhmä. Varsin viisas. Ootko sä paska? Raha puu ja niinku hännäsmatka kävelee. Älä paska vittu kävelee. En ole natsi. Kurjen silmä mustana mustaa. Iske sulle silmääni piki mustaa. Sitä tikulle silmää, joka vanhoja muistelee. Hirvi kirahvi sun silmän yli luistelee. Terävillä luistimilla, oi millä. Sanois Juhani, hehani, paranna mun nuhani. Kurräkä valuu pitkin poskia. Silmä paskanen on täynnä roskia. Silmälääkäri oli mulle tyly niinku jääkäri. Kurki aura muodostelmassa lentelee. Voi pentele, sehän on taas se metsän eläjä, herran kävijä, eli hirvi kirahvi. Mulle maistuu aina pikimusta kahvi. Kurjalla on silmät, jotka näkevät maan kamaran avaran. Pieni ankan poika polskutteli vedessä, pieni ankan poika luntelee vedessä. Se lehteestä
olen eläin. Voihan perkele.